Janni Jussi ja Toyota Celica tänne lähtölavalle. No niin, Jari-Matti, 7-kertainen voittaja kohti Lahden Historic Rallyn ensimmäistä erikoiskoetta. Minkälaisia odotuksia tähän kisaan? Hyvin odotuksin. Aina on kiva tulla Lahteen ajamaan. Tää on semmonen perinteinen juttu. Ja nyt mulla on uusi kartturi, että meillä on ihan mielenkiintoinen tilanne ja lähdetään Jannin kanssa katsoa, että minkälaista on ajaa rallia yhdessä. Mutta nuotis on mennyt hyvin ja on kiva lähteä. Janni sanoi eilen, että hyppää suoraan syvään päätyyn, kun lähtee sun kyytiin ja vähän erilaiselle nuotille, mutta yhteistyö löytynyt heti. Hyvin on lähtenyt. Pidetään rento meininki, se on kaikkein tärkein juttu. Onnea kisaan. Kiitos. Ja näin sitten Latvala Motorsportin Toyota Celica. Jari-Matti Latvala, Janni Jussi ensimmäisenä parina kohti tuota ensimmäistä erikoiskoetta. Ja seuraavaksi lähtölavalle viimevuotinen kakkonen Euroopan mestari 2 vuoden takaa. Tibor Erdi Junior, Istvan Kerek, Unkari ja Ford Sierra Cosworth. Good morning, Tibor. What do you expect this Lahti Historic Rally? We would like the first three position and we try to make a good race and try learn that Scandinavian style. Thank you and good luck. Eli totta kai ykköspaikka on tavoitteena, mutta yrittää opetella nyt skandinaavista tyyliä tuon ajamiseen ja haastaa Jari-Mattia tässä kilpailussa. Ja seuraavana sitten mielenkiintoinen nimi, Euroopan mestari Chippo ja hänen kartturinsa Nikola Arena ja Ford Escort RS. Ciao Chippo. Buongiorno, what do you expect is Lahti Historic Rally? To have a lot of fun with this car, for sure. You have now Ford Escort, before you have Audi. Is this strange, different choice in Finland? Yes, it's a little bit different because with this car you are always by side. But it's a really funny car. Our goal is to finish in the race in the best position to take the maximum points for the championship. Okay, thank you ja good luck. Ja näin sitten Chippo liikkeelle, eli että erittäin hauskaa on ajalla tällä, kun siellä mennään koko aika sivuluisua. No näinhän se menee ainakin Suomessa soralla, kun mennään. Vuoden 2021 Euroopan mestari Ville Silvasti, Risto Pietiläinen ja Audi Quattro seuraavana lähtöpaikalle. No niin Ville, minkälaisia odotuksia tähän Lahden kisaan lähdetään? No ihan hyvillä fiiliksillä, että ei mitään. Katsotaan, podiumille olisi hieno päästä. Varmasti yksi kovimpia lähtöluetteloita tänä vuonna, kun katsoo, että kovia nimiä mukana ja sieltä tulee kaksivetosekin kovaa takaa. Joo, kyllä sinne varmaan tunkua on kovasti. Reitti minkälainen? Reitti on hieno. Oikein paljon onnea kisaan. Kiitos. Ja näin sitten kautta aikoin ensimmäinen nelivetoinen ralliauto, eli Audi Quattro S2, K2 tuonne liikkeelle. Seuraavaksi samanlainen Audi, Jukka Jalonen, Arto Tolvanen ja nopeaksi opetettu Audi Quattro A2 tähän lähtölavalle. Ja saadaan Jukaltakin kommentti. Tuometta Jukka, minkälaisia odotuksia tähän Lahden kisaan? Jos kerran sais perä irti ja luisuu ja sitten kastamatta yli. Niin, vauhtia ainakin piisaa. Tää on nopeaksi opetettu Audi. Tää on nopea Audi ja kyllä yritetään vetää vielä vähän kovempaa kuin kapa. Ja haastetaan ehdottomasti kärkeen. No ainakin toi Latvala, se haastetaan. Se oli ihan hermona, mä haastoin sitä äsken niin paljon. Onnea kisaa Jukka. Kiitos. Juka piti jonkin verrankin taukoa tuossa ajamisessa. Nyt sitten Kiventeen kapalta hommattu Audi ja komeeksi on laitettu. Ja siellä Kivenne ja Heikkilä Mikko huoltomiehinä varmasti pitävät hyvää huolta autosta. Ernie Graham, Anna Graham seuraavaksi englantilaiskuljettaja tulee tähän lähtölavalle, johtaa kategoriaa ennen tätä Lahtea. Good morning, Ernie. Nice to see you again here in Lahti. What do you expect this year Lahti Rally?
Well, we've been here many times. This is almost, I think, our 10th time here, so it's one of my favorite rallies. The roads are looking really good, and looking forward to driving on them again. What position you are satisfied when you finish? Well, when we finish strong in the championship, hopefully we can get to top 3 or 4, we'll be fine. Okay, thank you, good luck. Okay, thank you. Eli ovat jo 10. kertaa täällä ajamassa Lahdessa ja tämä on suosikki lempiralli, eli joka vuosi ovat paikalla. Varmaan ensimmäinen ilmoittautuja, kun ilmoittautumisen sivusto aukeaa, niin Ernie Graham on täällä mukana ja tällä kertaa Anna Graham, hänen tyttärensä istuu tuossa kartturin paikalla. Ja heidän tää Flexifly rallitiimi johtaa tiimien välistä sarjaa. Christophe Jacob, Isabella Regnier ja Ford Escort belgialaiskuljettaja seuraavaksi tähän paikalle. Ajanut rallia jo vuodesta 1996. Good morning. What do you expect this Lahti Historic Rally? As much fun as possible. What do you like special stage? Why gravel roads? Yeah, they are just fantastic, but very, very challenging. What position you are satisfied when you are finished? Yes, we will see, but it's a long time we've not been on gravel, so we need a learning curve. Okay, thank you, good luck. Thank you. Yllättäen kun ensimmäistä kertaa Suomessa, niin kuljettajat on aina, että on nopeita teitä ja todella hauskaa, varsinkin tämmöisellä takavetoeskortilla, kun päästään sitten tuonne soralle, niin mennään paljon sivuttain. Toki kyllähän Belgiastakin löytyy tuota asfalttia tai sorapaana. Seuraavaksi saadaan sitten puolalaista väriä ensimmäistä kertaa Suomessa. Maciej Lupiak, Gregor Dachowski, Puola ja Porsche Carrera heillä ajokkina. He johtavat Puolan historiikkisarjaa, Puolan asfalttimestari myöskin. Good morning, Maciej. What do you expect this Lahti Historic Rally? To have good fun and not to lose more than 1 minute with Latvala, but we'll see. I mean, 1 minute on the one stage, but we'll see. It's our first time on the rally in Finland, and we are very happy that we are here. In my first time in my career, it will be good fun and good training. Thank you, good luck. Eli niin kuin sanoin, he ovat ensimmäistä kertaa Suomessa ja ovat tyytyväisiä, jos he eivät häviä minuuttia Latvalalle tuolla ja todella upeassa kunnossa tämä Porsche siis on. Seuraavaksi saadaan kategorian 1 auto, eli noista vanhemmasta ikäluokasta englantilaiskuljettaja James Potter Tim Sawyerin kanssa Flexifly rallitiimin Ford Escort monivuotinen Lahden vierailija myöskin tänne lähtölavalle. Good morning, James. What do you expect this Lahti Historic Rally this year? I think it'll be good fun. Fast stages, not dusty, which is good. So yeah, I'm looking forward to it. Are they challenging stages this year? Oh, most definitely, yes. They're totally different to what we see in the UK. Smooth gravel and lots of crests and rises and falls, so good fun. Thank you, good luck. Thank you. Eli täysin erilaisia erikoiskokeita on kuin tuolla Englannissa, missä ajavattiin niin todella mutkikkaita ja nypynylityksiä tulee paljon. Lukas Schindelleger, Helmut Schindelleger, Itävalta ja Ford Escort täällä seurauksena. Good morning, Lukas. What do you expect this Lahti Historic Rally? Good morning. Yeah, the stages are completely mental. It's the first time for us in Finland, so we just expect to have fun and experience the stages there. Stage is quite challenging for you. Well, it's the first meters of gravel also this year, so yeah, we just need some time and meters to get into it. But yeah, it's gonna be big fun. Okay, thank you, good luck. Thank you. Ensimmäistä kertaa Suomessa ja tänä vuonna ensimmäistä kertaa myös soralla, eli odottaa aika mielenkiintoista 2 päivää. Ja tietysti oppimiseen menee jonkin aikaa, mutta kun ensimmäiseen huoltoon tulee, niin eikä me sitten tiedetä, miten tuo oppiminen on mennyt. Seuraavaksi norjalaisväliä Petter Fausko, Leif Arne Nesti ja Opel Kadett.
Good morning, Petter. What do you expect this Lahti Historic Rally? We expect fantastic experience because the roads are really beautiful and I've never seen such gravel roads. So, but we'll see where it takes us. Thank you. Thank you very much. Eli Petterkin sanoi, että tällaisia erikoiskokeita ei ole aikaisemmin nähnyt. Eli kyllä tässä on paljon ulkomaalaisilla opeteltavaa, ovat ensimmäistä kertaa myöskin täällä Lahdessa ajamassa. Ja seuraavaksi sitten tuolta AT:lta pikkuhiljaa tänne tulee Siegfried Meier, Renate Meier, Saksa ja Saab 99. He ajavat yleensä yhden kisan Suomessa per vuosi, ajaneet jo pitkään. Yleensä olivat tuolla Tampereen seudulla monta vuotta ajamassa Pirellin rallia ynnä muuta, mutta nyt ovat sitten täällä Lahdessa monta vuotta. Good morning Siegfried, what do you expect this Lahti Historic Rally? We will have fun, that's all. You have changed your car before you have Volvo and now Saab, why? Because we started running with Saab 99 and we think so at the end we have to go back to the roots and maybe we have fun with this also. But we have the Volvo still again, so sometimes with the Volvo and sometimes with the Saab, the Swedish car. Okay, thank you, good luck. Thank you very much. Eli he ovat aloittaneet etuvetoisella autolla ja nyt sitten vaihtaneet tämmöiseen Saabiin. Toki Volvo on vielä tallissa, vaan ajavat varmasti Volvollakin jossakin vaiheessa, mutta nyt kokeilevat sitten uran loppuvaiheessa tuota Saabia jälleen. Piotr Kadomski, Bartolomei Meka Puola ja Toyota Corolla, kolminkertainen luokkavoittaja tältä vuodelta. Good morning. What do you expect at this Lahti Historic Rally? Hello everyone. For us it's the first time in Finland in gravel rally and we don't have a lot of experience on this surface and we want to be here on the finish. What do you like special stages? Amazing stages. For us it's amazing stages in here. But so we have a lot of tarmac stages in Poland and so we don't have any experience, yeah. But we enjoy this rally. Okay, thank you, good luck. Eli ovat myös ensimmäistä kertaa Suomessa ja Puolassa, kun nuo tiet ovat asfalttia, niin täällä sitten päästään oikein soralle ja nauttivat noista erikoiskokeista. Jesus Diaz, Villarroel, Rosana Martínez, Fernandez ja Espanja seuraavaksi tähän lähtölavalle. Good morning, Jesus. What do you expect this Lahti Historic Rally? Okay, this is my first Lahti Historic Rally, my first rally in gravel, my first rally in this car. But we are here for know the rally. Everybody speaks very good about this. And I am a specialist in racing tracks, in circuits. And this is first year in European FIA Rally. It's only for fun and for know the every rallies in Europe. Thank you and good luck. Ne ovat vuokranneet tämän auton tähän kilpailuun ja pääsevät nyt sitten ensimmäistä kertaa Suomessa ajamaan kilpailua ja komeassa kunnossa olevaa Volvo 122 eli tavallisemmin Amazon tuonne liikkeelle. Ja nyt vähän veikkaan, että tähän väliin tulee 2 minuutin lähtöväli. Sillä sieltä tulee perään Juuso Metsälä, neliveto Sierra. Lähdetään tähän kisaan. No rennoin odotuksen lähdetään ajelemaan ihan omaa ajoa ja nauttimaan niin kuin tämmöisessä kisassa kuuluukin, että ei ruveta hampaa tirvessä kilpaa ajamaan. Joo, toi on ennenkin kuultu, että kun kypärän iskee päähän, niin sit mennään. No näinhän se aina vähän on. No äsken veikkasin, että tästä kolmikosta, jotka tulee nyt, että sut mukaan lukien, niin ootte todennäköisesti ilman ongelmia kisassa, niin kaikki 6 joukossa. Pitääkö paikkansa? No kyllä mä haluaisin itsekin samaa uskoa. Näin se vaan menee. Onnea kisaa. Kiitos. Ja
näin, todella kova haastaja tähän kilpailuun. Juuso Metsälä, Pekka Kärmenniemi ja Sienna Kosvor. Viime vuonna vähän epäonnisesti hylätty Marko Uutela, Ville Mäkelä seuraavaksi tähän lähtöpaikalle. Ja nyt Markolla on kyllä siellä pienet peet tällä hetkellä varmasti on, että nyt näytetään kuka on kuka. Kun lähdetään jälleen tuonne reitille. Marko, minkälaisiin odotuksiin tämän vuoden kilpailu? Viime vuonna kävi vähän mitä kävi, mutta nyt on vielä varmaan piru mielessä ja haastetaan todella tuolla kärkeen. Joo, sille Jari-Matille nyt ei mitään pahda, mutta kyllä siitä seuraavasta paikasta lähtee kyllä taistelemaan. Mä Juusolle just sanoin, että Juuso ja sinä ja Uttusen Jari, joka tulee tuossa perästä, niin ilman ongelmia olette kaikki 6 joukossa tämän vuoden kisassa. No se on lähes varmaa. Näin se vaan menee. Kuka ottaa ne pokaalit vaan sitten? Onko teistä 2 sielläkin? No sitä tavoitellaan, se on ihan pään tavoite. Onnea kisaa. Kiitos paljon. Ja näin sitten Marko Uutela, Ville Mäkelä ja näitä aikoja kannattaa seurata myös tuolla erikoiskokeilla, kun saadaan Escort PDA, Jari Huttunen, Topi Luhtinen, maailmanmestari VRC3-luokasta tähän lähtöpaikalle. No niin Jari, nyt uusi auto, uudet kujeet, minkälaisiin odotuksiin kisaa? Ihan hyvin odotuksiin, hyvin mieli. Lähdetään koittamaan mitä tähän aikaiseksi. Niin, sut on tunnettu etuvetomiehenä ja nelivetomiehenä, nyt on takatuuppari, miten se on istunut käteen? Ihan ok, kyllä vaikka mä oon niillä ajanut, niin mä silti oon pian itteni takavetomiehenä. No niin, mä sanoin tuossa edellä meneville, että ootte kaikki, jos teillä on mitään ongelmia, ootte kaikki 6 joukossa tämän vuoden kisassa, pitääkö paikkas? Niin kai se vissiin on. Onnea kisa. Ja näin Jauhiaisen Villen rakentavalla PDAlla tuonne mennään. Tää kiakuu siellä 10 000 kierrosta minuutissa, kun mennään tuolla erikoiskokeilla, eli se on komealta kuultavaa. Jenkkikuljettaja USAsta Timo O'Neill, Mika Rajasalo, ajanut Jenkkien ja Kanadan sarjaa läpi. Hello team, what do you expect is Lahti Historic Rally? Oh, from what I see on the cars and the people, this is the greatest place in the world to learn how to drive a rally car. What do you like special stage in Finland? I can't remember which one. It was I think the second one, so it'd be the second and fifth. We had to do it 6 times to try to get the notes right. I like that stage. Thank you and good luck. Well, thank you. Eli tuo 2. kautta 5 erikoiskoe, niin useampaa kertaa joutunut ajaa sen läpi, että saa nuotit kohdalleen. Ajaa AMC:llä tuolla Jenkkien ja Kanadan rallikilpailussa ja nyt sitten N-ryhmän Mitsubishi Galant VR4. Pasi Hapulahti, viimevuotinen 3, Antti Nuuströmin kanssa seuraavana lähtölavalle. No niin Pasi, jälleen Lahti edessä ja loistavia kisoja täällä. Minkälaisia odotuksia tämän vuoden kisaan? Eihän tässä hyvä fiilis, mahtava ilma ja ei mitään. Hyvä juttu. Nyt on varmasti kovimpia osanottajia listaa, mitä katsoo, mitä Lahdessa on ollut, niin kyllä nyt pitää mennä kovaa, jos sinne podiumille mennään. Kyllä näin on jo, että nyt lähdetään ajaa ja viettää pari mukavaa päivää sillä taktiikalla ja toivotaan, että tulee hyvin, niin katsotaan. Onnea kisaan. Kiitos. Ja näin sitten itse rakennettu Volvo tuonne liikkeelle, kun saadaan Opel Ascona 400 tänne, eli Martti Virolainen, Jukka Kesseli seuraavaksi lähtölavalle. Monivuotinen kilpailija. No niin Martti, minkälaisia odotuksia tähän kisaan lähdetään? No odotus on se, että koitetaan ajaa kovaa, mutta järkevästi. Ja rallihan on siitä hyvä laji, että lähin kilpakumppani löytyy aina edestä tai takaa. Ei, tää on kuitenkin kestävyyskilpailu, että rankka reitti on tulossa taas. On se 2 päivää 12 EK:ta. Pystytäänkö haastamaan tuota kärkeä siinä? Nämä kovat 2-vetokuskit menee edellä. Se jää nähtäväksi. Oikein hyvää kisapäivää. Kiitos.
Ja seuraavana sitten saadaan jälleen ruotsalaisväriä tuolta pikkuhiljaa. Toyota Celica ST165, eli Sören Olsson, Patrick Carlsson ja Ruotsi tähän lähtöpaikalle. Hello Sören, what do you expect is a Lahti Historic Rally? Come through the rally, the first time we're here. It's a fantastic road, so it's very nice to be here. The special stage is quite challenging. Yes. Quite different like in Sweden. Yes, it's very different. Good luck. Yes, thank you. Kun SM-sarjassa on paljon ollut ruotsalaiskuljettajia mukana välillä, niin he tykkäävät tulla Suomeen ajamaan. Eli Suomessa on nämä erikoiskokeet aivan erilaisia kuin mitä ovat Ruotsissa. Paljon ajettavampia, isompia, saa ajaa todellakin kovaa. Ruotsissa on erikoiskokeet pienemmillä teillä ja pehmeämmillä teillä. Lahti Historic Rally 3 vuodelta 2019. Tommi Hannuksella, Jukka Vihtalahti ja Ford Escort RS. No niin Tommi, se on jälleen Lahden kisa edessä. Minkälaisia odotuksia tämän vuoden kisaan? No ei tässä nyt oikein muuta odotuksia. Toivottavasti on hyvä fiilis ja sää pysyisi hienona, niin mikäs tässä? Ei muuta. Muutaman vuoden takainen kolmossia uusitaan tänä vuonna vai? Ei varmasti uusita, kun katsoo tuota lähtöluetteloa, niin ei uusita, mutta kunhan nyt pidetään hauskaa. No, tää on kuitenkin kestävyyskilpailu, kaiken pitää natsaa kohdalle. No sekin on totta, mutta koitetaan vaan nauttia. Oikein hyvää kisapäivää. Joo, kiitos. Kuten sanoin, on kyllä todella komeassa kunnossa tämä Tommin auto, kun katsoo. On kyllä semmonen karkki, että olisi kiva omistaa tuollainen omassa autotallissa, mutta siihen on vielä vähän matkaa. Ja Heikki Westerlund, Hanna Kukkonen ja Opel Manta heillä ajokkinaan jälleen kerran täällä Lahden lähtöllä tavalla. Morjesta Essu, milläs mietteillä nyt lähdetään tämänvuotiseen kisaan? Ihan mukavalla mietteillä. Toivottavasti tää vuosi menisi paremmin kuin viime vuosi, kunhan jos moottori ja vuoteen ei ole ajettu mitään, että vähän voi mennä semmoiseksi harjoittelusta tossa alussa. Tuo ensimmäinen erikoiskoe, niin kyllä se voidaan harjoitella, mutta sitten seuraavat vedetään, siinä on vielä 11 jäljellä. On, että koitetaan nyt vaan päästä maaliin. Joo, siellä mennään vähän Lammin suuntaan ja mennään Koukunmaalle huomenna, mitkä on tuttuja sulle. Onhan niitä tullut ajettua, mutta ikääkin on sen verran, että sen takia ajetaan nuotista, että ei niitä muista. Oikein hyvää kisaa. Kiitos. Ja seuraavaksi lähtövuoro sitten Timo Markkanen, Tommi Suihkonen ja Volvo 142. Ja vähän erilaisella Volvolla kuin aikaisemmin lähtölavalle. No niin, Timo, Lahden kisa edessä ja autokin on vaihtunut vähän erilaiseksi. Minkälaisia odotuksia kisaan mennä? Ei kyllä ole minkäänlaista aavistusta tästä touhusta, kun ei ole kuin 5 kilometriä taas päästy tällä vehkellä ajamaan. Katsotaan nyt, koska nyt tämän päivän päästäisiin maaliin. Eikö se toi ensimmäinen erikoiskoe, sehän on reilusti tuplaa vai triplaa nämä kilometrimäärät, niin sit on hyvä kiristellä. Sitähän myös tuossa naarettikin, kun se on niin korvassa tuo eka pätkä, että se kyllä päästä, että sinne ei ainakaan keskeytetä saa. Ei mitään tsemppiä kisaa. Ja seuraavaksi lähtövuoro sitten Petri Fonsele, Jani Kovanen ja Toyota Starlet. Ajaa myös Historikin kansallista sarjaa ja mukana myös sitten on monta vuotta ollut tässä ajamassa täällä EM:n puolella. No niin, huomenta Petri, minkälaisia odotuksia tämän päivän kisaan lähdetään? Ei mitään, jos päästään vähän pidemmään kuin viime vuonna. Nyt on niinku tiukka yritys, että kisa ainakin 2 päivää ajettaisiin. Kyllä, näin on yrittää. No, onko tuossa sitten luokkavoitto tavoitteena tää? No ei oo, kyllä on niin paljon isoja autoja mun luokassa, että ei oo mitään mahdollisuuksia. Ranteella paikataan. Ei taida ranteet olla ihan niin vielä rasvaset. Oikein hyvä kisa. Kiitos.
Petri on turha vaatimaton. Tiedän kyllä, että sitä vauhtia kyllä riittää tuolla, kun erikoiskokeille mennään. Siellä ei todellakaan mennä hiljaa. Ja Seppo Raittila, Janne Karhunen, monivuotinen Lahden kävijä ja komealla Toyota Corolla GT:llä seuraavaksi tähän. Kaikki nämä kuljettajat on Historic Rally Club Finland ilmoittanut tähän kilpailuun. Ja todella upeassa kunnossa on kyllä tämä auto. No niin, huomenta Seppo. Nyt on kyllä komea Toyota jälleen alla. Minkälaisia odotuksia kisaan lähdetään? No, mitä? Yritetään päästä maaliin, eli huomenna tähän lavalle, jos päästään, niin kaikki on ok. Välitavoite on, että päiväkin ajetaan puhtaasti tänään. No, totta kai, ilman muuta. Reittihän on ihan kiva ja ilmakin taitaa pysyä kivana ja ei mitään. Vauhti riittää tuolla erikoiskokeilla, ja siellä ainakin 2 EK on varmaan aika vauhdikas tänään. No joo, siellä saa mennä jalka suorana kyllä. Että. Oikein hyvä kisa. Kiitos. Todella upea on Toyota Team Tampereen GT Corolla, kun tuonne reitille lähdetään. On kyllä laitettu viimeisen päälle tähän kisaan. Historic-aktiivi, Talbot-aktiivi, Petteri Sappinen, Seppo Eteläajo, Talbot, Sampin, Lotus on myös kyllä todella hienossa kunnossa. No niin, huomenta Petteri, minkälaisia odotuksia tähän Lahden kisaan lähdetään? No, tää nyt on ainut kisa vuodessa, mitä me tällä autolla ajetaan, ja tää on tällaista turismia meikäläisille, että eiköhän ne näytöt on annettu jo silloin joskus, tai niitä näyttöjen puutteet annettu. Ei ole enää tallipaikka tavoitteena. Joo, toi Jari-Mattikin kerkisi jo mennä, ja Malcolm ei paljon soittele muutenkaan. Se ei varmaan tiedä sun numeroa. No mä oon yrittänyt tyrkyttää, mutta se kävelee vaan ohi. No, aika harvakseen sä nykyään ajelet, mutta onhan tää kiva, kun tuodaan tämmönen komea Talbot-luotus yleisön nähtäville. Joo, tällä tosiaan ajetaan kerran vuodesta. Mulla on vielä se imppi, niin mä ajettiin sillä se härmähäjy imppi, niin sillä ajettiin talvella yksi kisa. Että tää on nyt tällaista vanha ukon höpöilyä enää. Oikein hyvä kisa. Kiitos. Ja Timo Mäkelä Special Edition, eli Timo Mäkelä on vahvasti ollut mukana tuota autoa myös tekemässä. Juha Jokela, Matti Haanpää seuraavaksi sitten Ford Escortilla, ja kyllä on tämäkin Escortti aivan pakasta revitty. No niin, huomenta Juha, minkälaisia odotuksia lähdetään kisaan? Mitä hieno päivä nauttia. Sulla on taas komea Escortti alla, on ihan pakasta revityn näköinen. Ei oo vähän pestiin. Ei vaan vahattu. Ei. Minkälaiseen tulokseen tyytyväinen täällä Lahdessa? Päästään perille ainakin, että se on nyt tää tärkein, mutta kyllä tässä jotain koitetaan. Oikein hyvä kisa. Kiitos. Ja vielä saadaan sitten yksi suomalaisstarttaaja, Jarmo Monni, Jari Simola ja Ford Escort RS. Pitkä ajotauko takana, ja nyt sitten 10 vuosien jälkeen jälleen liikkeelle, ja kyllä on hienossa kunnossa. No niin, huomenta Jarmo. Pitkä ajotauko takana ja nyt sitten lähtölavalla. Miltä se tuntuu? Kerron vaan sulle, että jännittää tosi paljon. Se on, kun kypärän iskee päähän, niin kyllä se jännitys siitä häviää. Toivotaan ja nopeasti. Ootko paljon ehtinyt testailla? Sanoit muistaakseni eilen katsastuksessa 100 kilsaa on sodatesti. 100 kilsaa noin on alla, että kokeillaan, että miten sillä pärjää. Ja varsinainen karkki on alla tällä kertaa. Joo, kiitos. Kyllä tää on hieno auto. Oikein hyvä kisa. Kiitos. Kun ajattelee, että kaveri on 30 vuotta sitten ajanut ja nyt lähdetään kisaan mukaan, ja tällaisella autolla, mikä on alla, niin voi. Seuraavaksi Sheikki Abdullah Altani, Qatar, Sabrina de Castelli, Ranska istuu kartturi paikalla. Ja Qatarin Altani-suvun osakas lähtee seuraavaksi tuonne liikkeelle. Aikaisemminkin ollut Suomessa. Good morning. What do you expect this Lahti Historic Rally? Well, I hope to be on the first 20. Is no more because I am just an amateur. You see, I like driving, but to be on the 20, I'll be very happy.
What do you like this four-wheel drivers car? Before you have a Citroen and Ford Escort, now you have a four-wheel driver Sierra. Yes, I've changed. See, I went to the CRAC. I think it's a good car. Okay, thank you and good luck. Thank you. Ja tykkään tästä Sierrasta, että on hyvä auto ja pääsee tuonne reitille. Siis on ollut 3 kertaa täällä. Heillä oli silloin, jos muistatte, muutama vuosi sitten Citroen SM Maserati moottorilla oleva auto, mitä ei löydy montaa kappaletta maailmasta. He olivat semmoisella ajamassa täällä. Ja sitten oli Ford Escort takavetonen ja nyt sitten on tuolla autolla. Miguel Díaz Aboititsipi, Diego San Juan de Eusebio seuraavaksi ahkera Suomen vierailla. Miguel, what do you expect is Lahti Historic Rally? As usual, to have fun and to enjoy. And I would like to thank you, the City of Lahti and all the organizers and the scrutineering and the marshals and everybody for allowing us. Thanks to them and thanks to you, we're allowed to play here. You are driving very much in Finland. This is 41, I think, 40 rallies in Finland. Yes, this is our 10th Lahti. Okay, thank you and good luck. Thanks to you. Eli tykkäävät todellakin ajaa Suomessa, tykkäävät ajaa näitä ralleja, olla laadessa ja heille siis on 41. kerta tai 40. kerta, kun ovat Suomessa ajamassa rallia. Ronald Medici, Dominique Savignon Ranskaa seuraavaksi Porschella tähän lähtöpaikalla. What do you expect this Lahti Historic Rally? I think it's a very good rally. And I think we are in one country of the rally is a very legend. The Finnish people like so much rally, and it's the same in Corsica. We come to Corsica. Bye bye. Thank you so much. Ja näin siis Ronald Medici, Dominique Savignoni lähtevät tuonne reitille. Seuraavana lähtövuoroon Andrea Tonelli, Roberto Selvassa, Italia San Marino, 4-kertainen Italian sorakilpailujen luokkamestari ja Ford Escort. Yeah. Okay, good morning. What do you expect this Lahti Historic Rally? I expect very pleasure to drive, fun for us, fun for the people on the road, and a good performance, I hope. But I will speak to you Saturday night. What do you like special stages here in Finland? Very pleasure to drive on this fast gravel. I was here in 2018. I like the faster gravel than drivable gravel. Thank you and good luck. Eli he ovat olleet täällä 2018 ja tykkää noista erikoiskokeista ja heille kyllä sopii varmasti molemmat erikoiskokeet. Siis Italia on luokkamestari soralla, 4-kertainen sellainen. Peter Kökkel, Elke Kökkel, Saksa ja Opel Kadett seuraavaksi tähän lähtöpaikalle ja käydään heitä haastattamassa myös. Good morning Peter, what do you expect this Lahti Historic Rally? First of all, good morning to everybody. Thanks for the spectators being here. Well, what I expect is a lot of fun. This is the first one. I expect, or I hope to be here on Saturday evening with a car in one piece. And, well, we will see what happens. I mean, it's for us, it's the 4th time we are here, but it's still, you know, new experience each time. Learning, having fun. And, well, that's the first thing I want to do. Okay, thank you and good luck. Thank you very much. Eli kiitteli kaikkia katsojia, että olette tulleet tänne paikalle seuraamaan. Heille tämä kilpailu on täyttä oppimista, kun mennään tuonne erikoiskokeille. Eli toivon, että auto ja kaikki ovat yhtenä kappaleena, kun huomen illalla tänne satama-alueelle sitten maaliin tullaan.
Ja seuraavaksi sieltä pitäisi tulla Michel Costola, Sofia Lorenzi, Italia ja Opel Kadett. Ja tulee myös, olivat siinä lähtöaateella. Heille ensimmäinen startti tähän vuoteen rallissa ja osuu heti tänne EM-kilpailuun, osakilpailuun Lahteen. Hey, what do you expect this Lahti Historic Rally? It's our first time here in Lahti Historic Rally, so we are very happy and we will see. It's our first time on a gravel surface, so only divertimento. Happy. Thank you and good luck. Ne ovat ensimmäistä kertaa täällä rallissa, vaikka takaikkuna on kyllä täynnä tarroja erilaisista kilpailuista, mutta lähtevät nauttimaan myös tuonne erikoiskokeille. Vähän pitää ilkeätä ääntä. Toivottavasti kestää sitten maaliin asti tämä Opel. Seuraavaksi saadaan kyllä sitten sellainen nimi tähän lähtöpaikalle, että kannattaa seurata tuloksia tarkasti. Ranskalaiskuljettaja Florent Todecini, hänen kartturinsa Frédéric Vauclair ovat ensimmäistä kertaa Ranskan ja Italian ulkopuolella ajamassa. Ovat tulleet suoraan Suomeen, hyppäävät syvään päätyyn, sillä he eivät ole ajaneet aikaisemmin takavetoista eskorttia. Aina ei aikaisemmin ollut nelivetoinen tai etuvetoinen auto, mutta nyt sitten mennään takavetoseen. Ja mitä huhupuheet kertoo tuolta testierikoiskokeelta, kun ovat olleet kokeilemassa, niin vauhti on aivan hurjaa. Florent on Ranskan junnumestari 3 vuoden takaa, ja kun tiedetään, että siellä semmosia junnumestareita löytyy kuin Sebastian Loeb ja Sebastian Ogier ja muuta, niin kannattaa painaa nimi mieleen ja seurata vähän noita erikoiskoeaikoja. Siellä kuulemma kaveri on täysverinen ammattilainen, eli siellä osuu auto nappiin heti ensimmäisestä mutkasta lähtien. Good morning, Florent. What do you expect this Lahti Historic Rally? Oh, I'm really pleased to be here. It's my first time here, my first time in a real-world drive on gravel, so I'm really happy. It's a beautiful stage, and I'm here to enjoy and discover this beautiful world. We heard that you are very fast driver in gravel when you are testing this car. Yes. I need to be faster than as the test, but today. Okay, thank you. Good luck. Kiitos. Ja näin sitten saadaan Florent tuonne matkaan ja seuraavaksi sitten saadaan Skodaa tää. Pekka Savela, Riikka Ookkanen ja Skoda Favorit heillä ajakkina. Niin, huomenta Pekka, jälleen Lahti Historic Rally edessä. Minkälaisia odotuksia tähän kisaan? No kiitos. Tänä vuonna on kilpailu kovempaa meidän luokassa, että katsotaan miten täällä pärjäillään. Ja tulee kova kaveri myös takaa. No joo, se tulee ja silloin oikein kunnon vehkeet ja paljon kokemusta, että katsotaan miten käy. Ranteella paikataan se mikä ja tietuntemuksella. No parasta me yritetään. Oikein hyvää kisaa. Kiitos paljon. Ja seuraavaksi saadaan kyllä todella mielenkiintoinen nimi. Entinen Skodan tehdaskuski ja mestari Vladimir Perkel, Pavel Rysanek istuu kartturin paikalla. On 3. polvessa Skodan kuljettajia ja testimiehiä. Good morning Vladimir. What do you expect this Lahti Historic Rally? Lahti Historic Rally is very nice. Oikein hyvä. Suomen rally all super. What do you like a special stage? Special stage is very good, very nice. This is a copy for Skoda Favorite factory car. Yes, it's copy. Yeah. Thank you.
Eli tykkää tästä Suomen rallista. On asunut muuten Suomessa pariinkin otteeseen ja hoitanut Elkamaa-autolla Skoda-puolta. Ja tämä on täysverinen, täysi kopio Skodan rakentamasta tehdasautosta silloin kun nämä Skodan favoritit tulivat ralliteille. Filippo Viola, Anna Brescian Italia ja Alfa Romeo. Good morning. What do you expect at this Lahti Historic Rally? To arrive at this evening with all parts of the car. This is the only thing that we want. Have a lot of fun. First time in Finland. First time to see your beautiful country, green country. And so have a nice day for everything, all for drivers and for fans. Okay, thank you and good luck. Thank you. Bye. Eli ovat ensimmäistä kertaa Suomessa ja näkevät Suomen kaupungit, lahdet ja luonnon ja erikoiskohteet. Ja tarkoitus on olla yhtenä kappaleena sitten, että pääsee tuolta erikoiskokeelta takaisin huomenna. Timo Ruotsalainen, Milla Pasanen ja Skoda Favorit myös heillä allaan, kun lähdetään tuonne erikoiskokeelle. No niin, Timo, Lahden kisa edessä, minkälaisiin odotuksiin tähän kilpailuun? Joo, lähdetään Peikko karistelemaan olkapäältä, kun 2 edellistä on jäänyt EK1, että nyt on tavoite tulla maaliin ja viettää hauska viikonloppu. Ei, nyt kyllä kaikki on kunnossa. Ainakin vielä. Toivotaan, että on tänä iltana ja huomenna iltana vielä. No, tässä nopein Skoda tämän päivän kisassa. Minusta pelottaa, että tuo tsekkipoika kehuu äsken tehoillaan niin paljon, että minusta tuntuu, että me katsellaan, kun se menee. Se sitten ranteella paikataan, mikä tehossa hävitä. No joo, näinhän sekin voi sanoa. Katsotaan kuinka käy. Oikein hyvää kisaa. Kiitos. Ja vielä muutama auto pitäisi tulla kyllä sieltä seuraavaksi tuonne lähtöaateelle tulee Fiat Ritmo ja italialaispari seuraavaksi. Eli tässä on 3 suomalaista vielä lähdössä ja 2 italialaista ja sen jälkeen tämä Euroopan mestaruusrallisarja on saatu liikkeelle. Sitten otetaan välinolla siihen väliin ja sen jälkeen otetaan Historic Rally Trophy eli Suomen kansallinen rallisarja lähtee heti näiden perään tuonne erikoiskokeelle ja sen jälkeen jälleen varmasti siihen tulee minuutti tai 2-3 minuuttia taukoa tulee välinolla, jota ajaa siis rallin 2-kertainen maailmanmestari Jonne Halttunen, joka on hypännyt sitten tuolta kartturin paikalta Kallen kyydistä nyt ajamaan itse tuota nolla-autoa ja sen jälkeen sieltä tulee kutsuvieras luokka, jossa muun muassa sitten Sami Pajari ja Ismo Leikola. Matteo Luis, Melissa Ferro Italia ja Fiat Ritmo. What do you expect this Lahti Historic Rally? Hi, we are very happy to be here and we hope enjoy and in a good risultato. Okay. Eli ovat hyvin tyytyväisiä, että ovat täällä ja toivottavasti pääsevät maaliin ja odottavat hyvää tulosta sitten täältä Lahdesta. Ovat tosi iloisia, että pääsivät tänne kilpailuun mukaan. Seuraavaksi saadaan pala suomalaista historiaa, eli viimeinen kisa tälle autolle. Toni Sinkkonen, Arto Saarilahti ja Datsun 100A. No niin Toni, se on jälleen Lahti-kisa edessä ja nyt kun se on sitten tälle komealle Datsun 100:alle viimeinen kilpailu. Kyllä se näin on ainakin Lahdessa, että jos jotain jotain Ruotsin puolella 1 kisa, mutta täällä se on kyllä viimeinen. Tähän on kuulemma erittäin vaikea saada jo osia. Se rupeaa olla ihan hankalaa, että ei ole mitään enää uusi tuotanto oikeastaan ja kaikki joutuu vähän itse rakentamaan, niin se käy raskaaksi. Minkälaisia odotuksia tähän kisaan vai onko tämmöinen
kaunis jäähyväiskisa Datsunille. No katsotaan, koitetaan kiusata vähän vaparitteja. Oikein hyvä kisa. Ja Tonilla on jo siellä lähes valmis Volvo autotallissa, eli sit päästään ensi vuonna Lahteen ja 20. startti tälle Datsunille Lahdessa. Lauri Lajunen, Jan Talviti ja harvinainen Triumph TR7 seuraavana tää lähtöpaikalle. Niin Lauri, jälleen kerran Lahden lähtölavalla. Minkälaisiin odotuksiin tämän vuoden kisa? No joo, ja rennoin fiiliksi. Ensikertalainen nuottialukema, ensimmäinen kansainvälinen kisa hänelle. Ja mä en ole antamassa näyttöjä nyt kuitenkaan tonne Ralli 1, niin mennään nautiskelemaan ja ollaan nopein kaksipaikkainen urheiluauto Englannista. Niin, sehän on se päätavoite. Juuri näin. Näitä ei kovin monta, että mun vanha Triumph on kanssa kansallisen kisan puolella, mutta kilpaillaan heidän kanssa. Oikein hyvä kisa. Kiitos. Ja näitä autoja ei tuolla siviililiikenteessä juurikaan vastaan tule Triumph TR7 liikenteeseen. Ja seuraavaksi saadaan kisan vanhin auto tähän lähtöpaikalle. Pekka Antalainen, Antti Hietaniemi ja Skoda Octavia Super. Tämä on siis ennen vuotta 1961 rakennettu auto. No niin Pekka, jälleen kerran Lahden lähtölavalla. Minkälaisia odotuksia tähän kisaan? Se ollaan vuotta vanhempia ja viisaampia. Autosta en tiedä kyllä. Mutta miehet vaan niin kuin komistuu ja viisastuu. Näin on. Minkälaisiin odotuksiin tähän mennään, kun tuonne erikoiskohdetta kohti mennään, suunnataan? Ensimmäinen haaste on tuon siirtymät kerkiä ajoissa. Ja siinä voi olla jotain hyviä kahvipaikkojakin välissä. Joo, eikä itse vielä kerkeä, mutta auto pitää ottaa mukaan. Niin. Juosten nopeammin. Se on vähän hidas, mutta oikein hyvä kisa. Tämä Skodahan on semmonen auto, tämä malli, mikä nyt lähtee liikenteeseen. Tämä on Skodan ensimmäinen versio, missä on jarrut jokaisessa pyörässä. Ja se ei ole niinku mikään vitsi, vaan oikeasti Skoda rakensi tämmönen aikaisemmat autot, niin niissä ei ollut jarruja joka pyörässä, mutta tämä Skoda Octavia Super, joka tehtiin, niin siinä on jarrut jokaisessa pyörässä. Tällä autolla on muun muassa ajettu Jyväskylän Suurejossa 2. vuonna 1961. Pietro Turci, Carlo Lazzarini, Italia ja Fiat 125. Okay. Hello Pietro, what do you expect is Lahti Historic Rally? I expect to find good things in the day. Okay, this is the 8th time I come here. I don't know if you remember. I remember also me. Okay, thank you. Good luck. Thank you. Thank you. Eli Pietro on 8. kertaa Lahdessa ajamassa ja nyt lähtevät sitten Jouko Hänniltä Fiat 125, eivät ole aikaisemmin olleet täällä. Näin on sitten kaikki Euroopan mestaruus rallissa.